their species away. Okay. Die hat sich komplett zusammengedrückt schon. Thank you.
Nyt on kyllä niin huonosti kuule nyt. Iäkkäin osallistuja, joka MCTllä on ajanut tänne paikan päälle, Kalle Seppo, 73 vuotta. Aaltonen. Seppo Aaltonen. Kalle Nahanpetun. Näytää Henkkari. Tervetuloa ensi kesänä.
sähkötaulusta käyn sitten sähkötaulusta. Joo, nukutteko siellä tupassa? Se on se, no meillä joskus tää suunnitelma pistää ne naruun sillä kun kaikki riviin ja ei sitä vaikea saada kuvaa, jos se on niinku 25 paitaa rinnakkain. Ei, toi on hyvä idea. Järjestetään siellä Savonlinnassa seuraava kentsentalli ja sitten pannaan ne sun teepaidat. Ihan vapaasti, jos sä järjestät. Parempi tuuletus. Sanotaan noin, millä ne ajaa niin kuin pätsiäkin niin on. Niin, hyvä kun on sähkövalo. Arja ei teillä ole. Arja! Tuppai. Vai vai? Okei. Aina olemassa. Kiireellä tulee. Tässä on kunnon niin kuin just niin kuin merellä tehdään. Hyvä. Onkin hyvä ottaa, kun vettä rupee tulee. Joo. Se ollutkin just niin kuin piti tämä. Ja sitten näin. Ja tulee kato seuraavalle järjestäjälle sellainen paketti. Joo. Ja saa kaikki nämä lakanat. No niin, kiitos. Näin se vaan kävi. Työkalut siinä.